Show. Káňa bude pálit straní z rukou Kukru. Hezká střela. Byla taková polovistoká. Ampuu kuitenkin ohi maalista. Kiekon ottaa Ina loistava syöttö. Sitten on kyllä huippatorjunta. Nyt tulee läpi. Kolme sisään syöttää nolla. Spelet var sett för Daniel Widing och Anton Karlsson i mål! Lundgren kimppuu siinä Växjönes. SHL-mestarit kohtaavat. Ja sitten tekee Riekkinen maalin! Vaihtamaan pelaaja jatkuvasti. Galen siirtää sivuun. Kosta Kapanen hakeutuu maalin eteen! Ja Hugo Galen! Järvinen yrittää haastaa keskustaan, sitten maalin eteen! Parasani, Tuomas Kiiskinen, Rissanen ja Lappalainen lataa! Ty Simpson scores! Simona Taivala jortaa ja sitten vielä Mäenpää virittää ja onni komea kuti! Robe Laavainen. Simon Taivala laukoo ja laukoo tyylikkään maalin! Jypin jälkeen 65 kappaletta. Tässä sitten kiekko sisään! Vartijainen ampuu! Ei onnistu purkamaan, nyt olisi Nousiaisella tilaa vielä syöttö poikittaa keskustaan, Koponen laukoo! Se torjutaan, Okani uudestaan, pelaa Laavainen paikassa aivan yksin ja kiekko on pelissä, Jouko Andreas Okani! Ironen antaa soittaa, loistava blokki tulee Juuso Könöseltä ja samalla vapautuu Benjamin Korhonen ja pistää reppuun! Sekuntia jäljellä kolmatta erää. Lappalainen hakeutuu uudestaan. Rantala toimittaa. Paajanen blokkaa ja sitten Kiiskinen ampuu kiekon maaliin. Klementin lähtee potkeen ja tulee vielä läpiajoon tästä tilanteesta. Klementti viispaa 5-0. Rissanen viivalle. Lappalainen jälleen räsästä hakee. Siellä on yläpesä heilu. Jonka laukausta me toivottavasti tänään nähdään. Siinä on jo poikka ja siitähän se tulee! Lappalaisen syöttö. Rissanen. Rissanen laukoo! Laukoo 2-2! Lappala ei pääse kääntymään. Nyt tulee Mattila. Ja Mattila kääntää. Tavoittelee. Ja siitä tulee vielä Immonen 2-0! Selviää Kalpaa nyt tää vajaat pari erää. Vaan pari peliä pelataan nyt Kömpelissä Pantara! Nytkin kun ne nappaa kiekon pelasin Kajelle. Ja Kaje nostaa vaarallisen roikun sinne ja siellä on sitten maalinnustolla Kalpa pelaa. Lappalainen löytää nyt Hugo Kaleen. Kale nyt olisi sitten mukana tässä hyökkäyksessä se Tavernier, mutta Ilmo kyllä se sinne lippuu. Se lippuu sisään. Lähtee nostamaan.